Tänään mennään kulttuurilinjalla, eli unboxataan vähän kirjallisuutta. Briteissä toimii tällainen kulttileffakirjoja julkaiseva lafka nimeltä Fab Press. Heiltä on tullut kirjoja Dario Argentosta, Lucio Fulcista, Ruggero Deodatosta, vaikka mistä hienosta. Ja mä näin, että heillä oli alennusmyynti, lähti vähän keulimaan ja mennään sinne. Morjes. Ja pakettihan on tällainen melko kookas. Tää on oli ihan hommaa kantaa se kotiin. Painoksi on merkitty 10 kiloa. Eli Fab Pressillä oli iso alennusmyynti. Tässä ihan vastikään. Ja sitten kun sä oot mennyt siihen postituslistalle, niin totta kai sulle tulee sitten siitä mainoksia. Heillä on alennuksia ja no, kaikki tietävät mihin se sitten johtaa. Se saattaa esim. Johtaa siihen, että tilaat 10 kilon paketin kotiin ja sitten mietit, että mitä sitä tuli taas tehtyä. Mutta täällä on sen verran kovaa kamaa nyt, että en osaa olla pahoillani. En ymmärrä. Tää ilmeisesti on tällainen taitolaji, mitä pitää harjoitella tää unboxaus, koska ei kovin sulavasti nää aukomiset oikein mennä. Tää olikin omassa kuplamuovissa Nightmare USA, eli tämähän on jenkkiläisten exploitaatio-kauhuleffojen tällainen omanlaisensa raamattu, ilmeisesti yksittäin julkaisen suosituimmista kirjoista, eli The Untold Story of the Exploitation Independence. Paljon on kuullut tästä kehuja. Tämä on ilmeisesti jenkkiläisistä tällaista pienen budjetin kauhuelokuvista ihan niinku se paras kirja, mitä sä voit ostaa. Ja runsaasti kuvitettu. Tää on samalta tekijältä kuin tää Fulci-kirja, eli Beyond Terror. Eli tää nyt on varmaa mahtavuutta. Okei, eli nyt päästään tänne ytimeen. Eli Fright Fest Guide Werewolf Movies. Nämä on näitä siis brittiläisen kauhuleffafestari Fright Festin tällaisia virallisia opaskirjoja kauhuleffan historiaan. Vaikuttaa erinomaiselta kamalta. Siinä oli Werewolf Movies. Sitten on Ghost Movies. Mä teen näistä vielä arvostelut sitten erikseen, en nyt näytä sen kummemmin. Ja Monster Movies. Ja sitten vielä Exploitation Movies. Ja sitten, mitä se siellä? Dario Argenton elämäkerta. Tämä on ollut jo jonkin aikaa ostoslistalla, totta kai suurena Argento-fanina, ja nyt se siinä on. Nyt sain sen semmoseen kivaan hintaan. Tästä on erityisen onnellinen, että sain tämän nyt hankittua, koska tämä Argento-kirja on ollut mulle sellainen pakko omistaa keissi. Eli tää on niinku oma elämäkerta Argentolta. Tässä hän kertoo leffojensa tekemisestä ja yleisesti, että mikä on miehiään. Sitten Sheer Field, tällainen
Cult Fanzine uudelleen julkaisu. Bizarre cinema, weird literature, strange music, extreme art. Weird literature. En osaa sanoa nyt. Sorry. Mikäs mahdot? Literature. Ja sitten vielä Flesh and Blood, Volume 2, Cult Movie Journal. Film reviews, articles, interviews, Cult Movie Journal, The boldest road into the dark heart of the exploitation film jungle. Eli kauhuleffa-aiheista kamaa. Tällainen. Kaikista näistä mä teen vielä sitten erikseen. Jutun. Eli sitten on vielä Renegade Westerns. Movies that shot down frontier myths. Eli tällaisista westerneistä, jotka niinku tätä kirkasotsaista amerikkalaista meininkiä hieman romuttivat. Vaikuttaa mielenkiintoiselta. Mulla on samalta julkaisijalta aiemmin tää mikä se on? No, toinen Spaghetti Western-kirja. Mulla tulee sellainen yleinen kirja-arvosteluvideo tässä vielä. No mutta näin, se oli siinä. Ne oli tämmösiä ja palataan tarkempien analyysien merkeissä. Okei, jes. Moi.